Morjesta porukka, mitä mennään mun mieltä, ja tervetuloa My Summer-kaarin pariin. Peliin on tullut aivan jäätävän iso päivitys. Mä en edes tiedä itse asiassa, mitä kaikkea tää tulee sisältää, mutta ainakin uudet valikoton ja auto tässä ei nätisti pyörii, ja tuolla näkyy kaikennäköisiä kuvia, ja väritystä pystyy vaihtaa tuosta se joka enää tuolla ylhäällä, ja... Aha, toi on musiikin poistonappula. Ei mitään, mutta on continue. Mä ollaan Teemun kyläkaupan hyysissä. Mähän en silloin viimeksi ollenkaan tallentanut sitä tilannetta, kun siinä kävi vähän sillä lailla köpelösti. Mutta joo, mennään katsomaan. Se on kyllä vitsimäistä, että Teemun fillaria ei saa vieläkään vietyä. Mutta akku tähän autoon pitäisi kuitenkin saada jostain. Tää on kyllä, on tää niin kauhean värinä. Tai akku nyt jostain. No vittu, täältähän sen nyt saa hetikin. No 8, 15, päivä, no mitä sinulle? No eipä mitään, mitäs itsellesi? Kuinka noin niinku vaan muuten menee? Pitäisikään mun ottaa tosta yksi sausage-paketti ja vetää se huiviin siitä ja... Minun pitäisi tuo pupi alkaa ihan no, kohta. No, jostain vielä on, niin nyt olisi hyvä aika. Minä kuule kannan nämä tavarat tästä tuonne autolle tai tuonne pihalle. Niin... Tervetuloa uudelleen. Olisikaan toi hyvä akku. Nimittäin mä haluan mennä kotia, sinne on nyt... Ui! Mitä vittua? Grillihiiliä! Vähän siistiä, otan heti 2 pussia. Tää oli hyvä. Mitäs muuta täällä on? Spark Blues, no ne nyt on ollut jo, ne on vanhoja juttuja. Sitten me odotetaan kyllä ostaa makkaraakin mukaan, jos niin meillä grillihiiliäkin on. Tuliko ne hiilet nyt sitten, onko ne täällä pussissa? Ei, ne tuli tohon noin. Elikäs siis otamme täältä hiilet. No voi mä en niitä ostanut, nyt mä yritin vain ottaa hiilipussia tosta veks. Sitten vielä se toinen pussi. Mennään kotiin grillaamaan. Katsotaan. Ai saakeli, tänne on tullut tämmönenkin. Okei, tämähän on huomattavasti kivemman näköinen nyt. Siis tämähän on oikeasti kiva. Tästä näkee bensan hinnan, löpön hinnan ja... Dieselin hinnan, mutta missä sitä löpöä saa? Löpölle ei ole pumppua ollenkaan. Mutta ei paha. 4,49 markkaa. En pidä. Mikä kuulkaa tämän lokasojan ongelma on? On muuten tosi tyylikkään värinen. Ja samaten tämä. Mäkin luulin aluksi, kun mä tulin tuolta, että tosta puuttuu toi lokasoja, mutta onhan se siinä, mutta onhan se ihan kaameen näköinen. Siis mikä? Mikä tää kuosi tässä on? Hyvin alkaa tääkin päivitys. Ei minkäänmoisia tommosia graafisia vikoja ole olemassa. No, ei. Se ei saa haitata. Eikä se nyt haittaakaan. Sitten tarvitaan tämä. Huudi auki. Se oli niin kaikista hauskinta siinä, että kun silloin viimeksi kun mä ajoin sen kolarin, kun se akku lenti autosta pois ja näin, niin täältähän lenti saatana kuinka monta akkua siinä sitten, kun se rupesi editoimaan videoa ja katsoa sitä hidastuksena, niin sieltähän lähti vaikka ja kuinka monta akkua. Et se ei nyt ollutkaan vaan sitten yksi akku. Menetkö siihen? Siihen niin. Joo, kyllä. Se on sun paikkas. Mene siihen nyt. Vai onko se mulle jotenkin väärässä asennossa, että se ei suostu sen takia menemään. Ei se nyt pitäisi saada. Ei kun niin, nehän on ne pultit kiinni, sen takia se ei suostu toimimaan. Mutta kun minä en muista kuollaksenikaan, että mikä se koko nyt taas sitten voisi olla, millä nämä saa auki. Toi on 9. 10 se ei ainakaan nähtävästi ollut. Entäs 8? No 8. Joo, kyllä. Niin kuin tosiaan, että akkua ei saa paikalleensa, jos nämä pultit ei ole auki, kun sä oot käynyt joku nyysimässä ton akun sillä lailla, että on jäänyt pultikin avaamatta. Noin, ja sitten vaan kiinni äkkiä. Mä en tiedä kumpi puoli näistä, oliko se todellisuudessa jotain merkitystä, kummanko puolen näistä ensiksi kiristi. Pilli kiinni. Otetaan nyt toi mukaan. Kuitenkin.
Vaikkakin en tiedä, tarvitsenko sitä, mutta ehkä mä sitä voisin tarvita. Ehkä mä voisin viedä sen kotiin. Sitten bisse takapenkille. Kauppakassi pannaan takapenkille. Sitten otetaan tuota grillihiiliä, lyödään grillihiilet tuonne perälosteriin. Noin, sitten vielä toinen pussi sinne. Täältä. Näin. Niin, oliko tähän nyt tullut sitten joku juttu, että venttiilit saattaa vähän naputtaa ja venttiilien säädöt saattaa olla päin helvettiä. Katsotaan se asia sillä lailla, että jos toimii, niin sit toimii. Jos ei toimi, niin sit se ei vaan toime. Se on aika yksinkertainen. No niinpä tietysti. Että jos fleetarille asti päästäis, niin se olisi jo paljon. Vissiin täällä on nyt sitten, onko siellä lavatanssipaikallakin joku orkesteri nykyään. Pitää käydä siinäkin kattoos. Mutta tää, mun mielestä tämä käyttöliittymä on nykyään huomattavasti siistimpi kuin mitä se vanha. Eiku tuollahan se hiekkatie menee, mä tiedän oikein mitä mä katson. Mutta meidän se on ensimmäisen kerran käydä tosi huonosti. Pitää vain mennä sellainen rauhallisesti. Ei ole mihinkään kiirus, ei ole mihinkään, ei todellakaan ei ole mikään kiirus mihinkään. Mä en oo siellä tanssilavalla varmaan käynyt vielä ikinä. Onko se tuolla? Aivan niin kuin mä olisin tuolla nähnyt jotakin. Nimittäin mulla ei ole mitään hajua, mihin kohtaa se on. Mä tiedän, että se on tällä tiellä, mutta ei mitään kuusaa, että... Ei, tuossa on punainen talo. Okei. Tuolla on tanssipaikka. Okei, se löytyy. Se olikin noin selkeä iso mesta. Mä luulen, että se on ihan tossa niinku tavallaan se tuon kylän vieressä, mutta sehän on täällä. Onko täällä jotain actionia? Tästä kuulostaa aika hiljaiselta. Hei, täällä on kuulkaa ove kiinni. Peräjärvi lukee siellä. Onko täällä mitään aukioloaikoja mihinkään merkitty? Tietysti keskiviikkoilta ja entä nyt ketään silloin heilu. Tämä nyt on päivänselvä asia. Ei takaovestakaan ei pääse sisälle. Olisikaan täällä joku perjantai kautta lauantai-illan kemut. Tämä on hieno tää kuosit tässä. En tiedä mistä on moiset itseensä ajautunut, mutta erittäin tyylikkäät. Onpas tuo käsijarru kyllä hyvä. No niin, ja siitä sitten tielle ja... Oi. Ei, nyt on kyllä heti väärä suunta. Ei ollut tarkoitus kyllä tonne lähteä, vaan ihan jatkaa tänne fleetarille. Ah, siihen jäi puskuri. No, puskureita saa. Mitä? Tää on aurinkolipat! Vautsi, okei, tää oli siistiä. Mä niin rupesin katsoa, että mikä saatanan rauta tuossa katossa on, niin aurinkolippa. Tää oli hieno juttu. Mutta minä haluaisin kyllä laittaa pois siitä. Muutenkin jotenkin näkee olovanansa huonosti tätä autosta, niin sitten vielä aurinkolippa tuossa edessä, niin ei näe mitään. Pystyykö peiliä kääntämään? Ei pysty. Olikohan tästä vielä pitkä matka fleetarille? Toivottavasti täällä on bensaa, koska mun fuel-mittariin ei ole kukaan jaksanut vetää johtoa, niin se ei toimi. Mutta sillä nyt ei ole niin merkitystäkään. Oi, tänne on tullut silta! Hei, mikäs tuolla on? Siellä on laituri! Nyt se rupes... Aha. No sinänsä onneksi ei ole fleetarille mikään älyttömän pitkä matka, niin jos toi nyt tohon jää, niin... Jukoliste. Äijä on siellä uimassa.
Mutta mikä tuo auto nyt taas tuli? Ei siinä nyt kuinkaan käynyt. Vähän tohon otti kipiästä ja... Ei, katsokaa, se ei puhu enää mitään. No. Haetaan Fleetarin auto sitten lainaa. Mutta saakaan on muuten edes lainattua sitä enää. Toivottavasti siellä on avaimet vielä virtalukolla, niin saa sen nussittua. Ei vittu, metsi haisu on täällä. No tämähän sattuikin. Haisuki oli täällä ja mitäs täällä on muuta? Täällä on 3-4 paskaa rengasta. Fleetari on vissi lähtenyt kotia, koska sen autoa ei oo. Toki jos on uudet maalaukset tää auto. Aika siistiä, aika siistiä. Täällä on näköjään lisämittaristo. Ei muuta kuin Ignition. Lähdetään kotia päin, jos täällä on bensaa. On täällä puoltankkia. Nice. No niin, sinne niin. Haetaan ne tavarat sieltä autosta. Bisset ja grillihiilet. Tuo saa mun puolesta jäädä tuohon, en mä sitten nyt tarvitse. Koska mä tuskin savetan. Ja jos mä savetan, niin mä voisin vaikka sitten editorilla näpähyttää kotia. Aha, tulit sitten siihen. Ei se mitään, kunhan nyt vittu yliaja. Niin muuten hyvä. Pannaan nää... Oho, minkähän se, kuulkaa, skippaantuu? Ei sitten mitään hajua. Eikä siellä muuta ole. Ei siellä ole. Mun auto löytyy ihan varmasti tuon joesta. Tuo tonne. Sitten... Juodaan tosta bisse. En mä saakaan juotua sitä. Tiedä mitä se nyt takkuaa. Onneksi muuten laitoin käsijarrun päälle. Tosta vain ikkunan läpi tyylikkäästi. Noniin, hyppääs autoon. Mä en tiedä oikein, musta tuntuu, että mä voisin laittaa turvavyön kiinni, koska ei tiedä ikinä mitä täällä tapahtuu. Mitä tuollakin on, kuulkaa? Siellä on mopoki! No niin, käsijarru pois. Sitten vähän pakilla yritetään mennä tuonne tienpäähän asti. Oho, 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 oho. Tähän meni itse asiassa ihan hyvin. No niin. Mikä tuolla on? Fleetarin auto! Miten se tuolla on? Toi oli hyvä. Toi oli hyvä. Ei kyllä, ei aina käsitä. Se on varmaan päisnänsä lähtenyt ja sytyttänyt tupakan ja sitten on vähän yliohjautunut ja tuonne. Minä olen lainannut Fleetarin auto ja ajanut sen itse asiassa tuonne. Nyt rupesi jotenkin kuulostamaan niin kuin hyvin tutulta, että siinä on käynyt niin. No kylläpä satsuma sitten häviää. Yhtäkkiä rupesi muuten tuntumaan, että vitsi siinä muuten kävi sillä lailla. Jotta mä otin Fleetarin auton ja siinä kävi juurikin sillä lailla. Noniin, juna ainakin on ohitettu. Hieno homma. Ei. Tielle takaisin. Kiitos. Helvetti, miksi tää voi vaihtaa tätä vaihdetta niinku päälle? Mä en niinku tahdo tajuta tätä välillä tätä... ...hommelia, että miksei se niinku... Oliko tän nyt ihan oikeesti pakko niin vittu istua tähän? Ei nyt sinä siitä pois ja... Noin. Voi saatana! Sitten paketellaan se... Kuinka sattuukaan, että se istuu justiin tähän nyt tällä lailla. Hyvinkin
nappaa nyt se työkalu pois. No joo, pääsi irti. Se on heti kun vähänkin jotakin härvää tai muuta, niin heti käy näin. Saakeli. Nyt ensimmäisenä kotiin ja sitten mennään nukkumaan ja selkeä käydä katsoa vähän grilliä, että minkämoinen grilli siellä on meille tyrkyllä. No, saappa nähdä reissu saatana oikein kunnolla. Pääsin. Juu! Kototie, aivan mahtavaa. Mut mua kyllä kiinnostaa oikeesti katsoa tänne auton perälukkuun, että mitä kaikkea osaa täällä on, koska täällä oli osaa nyt jotenkin niinku aivan älyttömästi. Mä en muista tommosia osia hankkineeni koskaan. Tietysti se oli kyllä sitten mä striimasin tätä silloin, niin silloin mä oon tätä savea pelannut, koska mähän aloitin silloin striimissä uuden saven. Tätä savea mä oon silloin striimissä pelannut, niin mä en muista yhtään mitä siinä on touhattu. Mutta kyllähän sitten tietysti kun joku 8 tuntia eikä striimaa, niin sitähän kerkee yllättävän paljon tekee siinä. No niin, himassa oltais. Täälläkin on näitä kaiken näköisiä pönttöjä ja akkuja ja kaikkia. Jätetään haisu tuohon ja vyö pois. Ja tänne on ainakin tullut tämmönen, tää on ilmeisesti nyt se roskien polttosysteemi. Joo, kyllä. Mitä jos tuon vie tonne sisälle, niin palaako tupa? Ei vittu, mä en pysty nukkuun täällä, kun tähän palo tähän tupa. Helvettiä, mä en muistanut tätä koko hommaa enää. Saunan ovi on, sauna on ehjänä. Saunomaan sen tässä pääsee, mutta ei ole vettä. Aika paskamaista. Siis mä en muistanut, että tässä on näin käynyt. Tähän palo joo muuten silloin yhtäkkiä, ihan niin kuin se syttyi niin kuin ihan periaatteessa niin kuin for no reason. Ei sillä ollut mitään oikeaa syytä edes. Kaljat siinä on kyllä vielä, autotalli on vielä täällä niin kuin suhkot siistinä ja näin poispäin. Vittu mä muistin, että mä saan nukkua täällä, mutta eihän mä nyt saa täällä nukuttua missään. Kun eihän mä nyt saa nukuttua täälläkään täällä autossakaan. Mitä täällä on? Tää on siis näin paljon kaikennäköistä racing-osaa, siis aivan älyttömästi. Ja kaikkea sun muuta kamaa. No, ei mitään muuta kuin meitsi panoo tosta grillin tulille jo. Pystyykös ton jotenkin editorilla? Ei, kuraläpät! Siistiä! Pystyykös ton jotenkin editorilla ton tuvan niinku tavallaansa palauttaa? Että jos pystyy, niin mistä kohtaa se sieltä löytyy. Pannaan tosiaan, ruvetaan, grillataan edes vittu makkara. Tää meni nyt taas jälleen kerran hyvin meikäläistyylisesti tämä homma, tämäkin. Niinku yleensä kaikki muukin. No niin, kuinka näitä käytetään? Aivan, katokaas tällä lailla. Nätisti, näin. No niin, mä vaikka tän grilliveis tonne sisälle. No mitään merkitystä. Start fire, okei, istutaan makkarat. Näin, shopping bag. Niin ja tälle tuli nyt helvetin suomisuojuksekin. Sausages. Ja siihen. Ui, katokaa, ne ihan oikeesti levisi siihen niinku pitikin. Tää oli hieno, saako siihen lisää makkaraa? Tää oli hyvä. Oi vitsi, matkagrilli. Voitais tehdä semmonen jakso, mennä lähdetään johonkin retkelle grillailemaan. Nyt viedään bear-kase tuohon ja vedetään tässä vähän beeriä ja palaneita makkaroita. Vittu, nähän meni kaikki pilalle sillä aikaa, kun mä hain. No onneksi mulla vissiin on vielä tossa. Mä ei suostu syömään näitä. Onpa ihmeellistä. Mulla on yksi paketti enää makkaraa. Ja tuolla näköisellä lattialla tai maassa on 3 irtomakkaraa. Koska mä tiedän, että ne on hyviä. Pitääkö näitä pyöritellä? Ei.
Tänäkään se pitää kai pikkusen totutella, tää ei olekaan. Tää ei olekaan semmonen ihan piece of cake näköjänsä. Noin, katokas, hungeri lähti heti. Nyt mä en ryssinyt sitä, niin. Otapa sitä äkkiä peeriä ja sitten käännellään vähän makkaraa ja... Ettei se nyt vaan sitten palaisi. Oi, katokas. Oo, se rupee näyttää hyvälle. Kun se on niinku... Tää on niinku... Vittuun tarkkaa puuhaa. Yks makkara vielä on. Aha. Niin vaikka se nyt sitten vasta kun nyt siinä olisi niinku oikein hiilos, niin nytkö se olisi niinku parempi? Toimiiks tää nää? Ei! Vittu! Mutta ilmeisesti kaikki tämmöiset rojut saa nyt sitten tänne hävitettyä. Start fire, häviääksä? En tiedä. Jos laittaa ton, häviääksä? Tää on ainakin empty. Kyllä! Okei, roskat saa hävitettyä. Nyt saa ottaa tosta makkaran joukkoa. Mä vien sen tonne roskikseen. Eipä sillä sitten enää mitään tee. Mutta joo, Mitsi lähtee tästä etsimään nyt nukkumapaikkaa jostakin. Teno kiittää ja kuittaa. Pysykää kanavalla lisää maisemakaaria. Tulee, perehdytään vähän tähän päivitykseen, koska tää oli aika huge. Niin laittakaa mulle oikeasti vinkki, miten tämän talon saa fiksattua editorilla kuntoon, koska mä en nyt enää mitään uutta savea halua aloittaa, niin sillä lailla. Mutta Tenho out, moi!